Hello ja tervetuloa. Minä olen Pirre ja tämä on Ihanat langat Landella. Neuleaiheinen YouTube-kanava ja jakso 86. Ja nyt kun kuvaan on kesäkuun 10. päivä, tiistai tai jotain niillä main. Tiistai joka tapauksessa. Mulla on tänään 3 valmista työtä ja 3 keskeneräistä, joita ajattelin näyttää. Ja sitten vähän katsastellaan noita mun kesälankoja. Koska olen tässä tehnyt hieman lankainventaariota. Ja mitäs muuta? 5-vuotissynttäriarvontaa ajattelin järjestää, koska olen julkaissut ensimmäisen jakson 12. päivä kesäkuuta vuonna 2020. Niin jakson lopussa kertoilen sitten, että kuinka arvontaan voi osallistua. Lähdetään liikkeelle valmistuneista töistä. Päällä ei ole mitään neulottua, koska meillä on ihanan lämmin kesäinen päivä. Ja mun piti tulla tänne tyttären makkariin kuvaamaan, koska tuonne olohuoneen ikkunoista paistaa tuo aurinko niin kovin kovasti, että ei ollut hyvä paikka kuvata tuo minun neulenurkka. Ensimmäisenä valmiina on 2 paria tennissukkia. Nämä olen jo neulonut aiemmin, mutta koska osallistun näillä teemasukkakaliin, niin on 3 paria sukkia samalla teemalla. Nämä ensimmäiset, jotka aiemmin neuloin, näissä on siis kaikissa sama lanka ja tennissukka, eli 2 raitaa tuolla vaaleanharmalla. Lankana on Adlibriksen sokki Stonewash ja nämä oranssin väriset, tämmönen poltettu oranssi on Red Garnet. Sitten on Ruby ja Sapphire. Safirin sininen. Näihin meni lankaa 93 grammaa per pari ja näihin ensimmäisiin 91. Ja näissähän ensimmäisissä on 3 kerrosta tuolla vaaleanharmaalla ja näissä on 4. 2 nurin joustinta varsi ja värinvaihtokohdassa ensimmäinen kerros on neulottu tuolla uudella värillä oikein. Hollantilainen lappukantapää ja sädekavennus kärjessä. 275 puikoilla neuloin ja näissä kävi niin, että neuloin tämän ensimmäisen sukan terään uudestaan, koska tuo Nortti kävi tuhoamassa ne minun lykkepuikot. Jouduin sitten vaihtamaan Chayakoon puikkoihin. Niin se neuletiheys oli pikkasen eri. Ja mä sitten neuloin näistä tämän toisen sukan teräosan uudestaan, että ne ei tunnu erilaisilta jalassa. Ei se ero ehkä niin merkittävä olisi ollut, mutta minun jalat ovat tarkat. Niin sellainen sukkakavalkadi. Ja nämä menee nyt siis sukkalaatikkoon. No sitten valmiina on, tadaa, minun uusi Ankerspaita. Petite Knitin Anker Sweater My Size. Tässä on lankana kaksisäikeinen suomenlampaan villalanka, eli
noin 350 metriä 100 grammalla. 3 puikolla neuloin ja täällä hihansuitten resorissa oliko mulla 2,75 vai 2,5 puikko. Joustinneule kaarroke ja muuten sileää. Ja tähän meni lankaa 324 grammaa ja tein sen pienimmän koon. Ja no, tää on nyt mun viileiden kesäiltojen neule. Näin olen päättänyt. Ja oliko se nyt niin, että viimeksi kun mä näytin, niin mä olin aloittanut ekaa hihaa neulomaan. Mutta joka tapauksessa hihat olen siis nyt tähän neulonut. Vartalo oli kyllä valmis, kun olen viimeksi tätä näyttänyt. Näin muistelen. Mutta tällainen ankerspaita. Ja mä tykkään tästä mallista. Mulla on tällainen jo yksi aiemmin. Siinä on vajaamittaiset hihat. Tähän tuli nyt pitkät hihat. Sen verran poikkesin ohjeesta, että en tehnyt tubular-aloitusta, vaan ihan normi aloituksen loin silmukat 2 puikolle. Koska siinä mun ensimmäisessä ankersissa, niin siinä se pääntie on venähtänyt, että se on niin kuin tosi leveä. Niin tän halusin nyt napakammaksi. Mutta muuten ihan ohjeen mukaan. No siinä oli valmiit. Ja sitten noita keskeneräisiä. Mistäs me aloitetaan? Aloitetaan vaikka täältä. Aloitin sukat. Raitasukat. Ensimmäisessä sukassa olen menossa ja kantapää on neulottu ja jalkaterää olen tekemässä. Mulla on tässä lankana Regia Premium Merino Jak. Vähän kissan kokeilema lanka. Tyttären kissa on tätä vähän käynyt kokeilemassa. Tämä on väri 07511. Ja kaverina on Sauberpal Crazy, eli Shoppelin Sauberpal, ja väri on Karisma. Täällä on tämmöistä fuksian sävyä, sinistä, ruskea, tumma, mustan ruskea, sanotaanko näin. Onko täällä vielä jotain muuta? Mutta tämä väri edelleen minua puhuttaa. Ja tältä näyttää, nyt menee kyllä langat ihan sotkuun, mutta tältä näyttää neulottuna. Mulla on 225 puikot ja teen 4 kerroksen raitaa. 20 kerrosta, 2 oikein, 2 nurin ja sitten vaan olen posotellut oikeaa. Ja teen yhtä sukkaa kerrallaan, koska raitoja. Ajattelin, että haluan tehdä välillä jotkut pintaneulesukat jostain yksivärisestä langasta, niin sen ne voisin neuloa sitten 2 yhtä aikaa. Mutta katsotaan. Sitten toisena keskeneräisenä on täällä tulossa kesätoppi.
Tehdäänpä näin. Lankana Knitting for Oliven Pure Silk, väri Coal, eli musta. Ja ohjeena My Favorite Things Knitwear Camisole number 2. Miten tätä nyt näytät? Neulotaan alhaalta ylös. Joustin neuletta koko toppi. Aloitetaan 1 oikein 1 nurin joustimella ja sitten on 3 oikein 3 nurin joustinta. Ohjeen mukaiset puikot. Sillä pääsin tiheyteen. Ja mulla nyt on tätä se 2 kerää. Toivon, että riittää. Jos ei riitä, niin sitten tilataan lisää lankaa. Teen sitä ohjeesta pienintä kokoa, koska tämä silkkilanka ei ole joustavaa. Niin ajattelin, että kun mä tämän kastelen, niin tämä joustinneule jää semmoiseksi kuin jää. Ja that's it. Ja ohjeessa sanottiinkin, että jos arvot 2 koon väliltä, niin valitse pienempi, niin valitsin pienimmän. Ja kunhan nyt vähän matkaa vielä tätä neulon, niin sovitan sitten päälle ja katson, että jatkanko vai joudunko purkamaan ja aloittamaan alusta isommalla koolla. No sitten minua on puraissut tuo virkkauskärpänen. Aloitin virkkaamaan kummipojalleni rippilahjapeittoa. Ja täällä nyt on valmiiksi virkattuja paloja. Mulla on tämmönen pingotusalusta. Nurjastakohan mä tän tilasin. Siis täällä nyt on tämmöisiä paloja valmiina. Ja sitten täällä on myöskin tällaista valmiina. Neljä ja puolen millin koukulla virkkaan. Tämä on siis Knitpron aluminium virkkukoukku. Ja tämä on tämmönen niinku litteä. Leveä ja ei nyt mitenkään kauhean litteä, mutta ei ole siis pyöreä. On vähän kantikas koukku. Ja mä tykkään tästä koukusta todella paljon. Tää istuu mun käteen tosi hyvin. Ei ole ollenkaan tullut ranteet kipeäksi. Mulla yleensä virkatessa kipeytyy ranne. Ja täällä nyt on siis 3 riviä tai kerrosta paloja virkattuna yhteen. Tästä tulee siis 7 ruutua leveä ja näillä näkymin 9 ruutua korkea peitto. Ja virkkaan siis 6 kerroksen verran näitä niin kuin yhdellä värillä. Näitä neliöitä ja sitten yhdistän valkoisella. Sanoinko mä lankana 7 vaikka? No, nyt vähän ainakin sanon. Ja käytän tässä sellaista kuin Join as you go. Eli kun virkkaan tämän viimeisen kerroksen, niin samalla yhdistän näitä paloja toisiinsa. Ja jestas, se on kätevä. Mä oon aina niin kuin kaikissa näissä palapeitoissa, niin se palojen yhdistäminen on se, mistä mä en kauheasti tykkää.
Mutta tämä tapa, niin ai että, tykkään tosi paljon. On jotenkin nopeampaa. Täällä on siis eri sinisen ja harmaan sävyjä. No, musta. Sitten on kirkkaampi sininen, tumman harmaa. Tämä harmaan sininen on jää. Sitten on laivaston sininen. Onkohan tää joku petrooli vai mikä lie? Ja vaalean harmaa. No siis muuten tähän tulee niin kuin jo ensimmäinen tämä reunakerros virkattua tässä samalla, mutta tämä alalaita ja toinen pitkä sivu jää ilman reunavirkkausta vielä. Eli se virkata ihan sitten lopuksi. Ja sitten ajattelin vielä tehdä ainakin yhden kerroksen tällä valkoisella reunusta. Katsotaan, teenkö yhden vai enemmän lisää. Mutta tällainen peitto täältä nyt on tällä kertaa tulossa. Ja no, noita peittosuunnitelmia on enemmänkin. Kunhan tämä on valmis, niin sitten pitäisi neuloa vielä yksi peitto. Ja tässä kun mä oon mietiskellyt ja laskeskellut, että mitä vauhtia mun pitää näitä peittoja nyt niin kuin tehdä noille täditettäville ja kummilapsille. No, olen siis päättänyt, että teen jokaiselle niin rippilahjaksi peiton. Ja että milloin nyt kukakin ripille pääsee, niin mitä vauhtia pitää niitä peittoja alkaa tekemään, niin huomaan, että 2 vuoden päästä on 2 tehtävä peitto ja sitten siitä vuosi eteenpäin niin on 3 tehtävä peitto. Eli saan ruveta tekemään näitä peittoja varastoon nyt itse kullekin. Mä tykkään siis näitä peittoja tehdä. Ja jotenkin se palojen neulominen tai virkkaaminen, mä tykkään siitä tosi paljon. Ja sitten, no nyt tästä tavasta yhdistellä, niin mä veikkaan, että mä teen näitä virkattuja peittoja useammalle. Tai sitten mun pitää keksiä niin kuin neulotuissa peitoissa niin se kiinnittämistapa on vähän erilainen. Mutta mä tykkään, kun nämä palat varsinkin on nopea virkata. Ei mene kauaa yhden palan virkkaamisessa, eikä mene kauaa tuossa kiinnittämisessäkään. Niin oletan, että tämä peitto nyt valmistuu hyvissä ajoin ennen elokuuta. Ja tää on nyt se, mitä mä oon virkannut joka päivä. No muutaman päivän, mitä mä nyt oon aloittanut, 5 päivää sitten. Niin olen ensin virkannut niin kuin 7 palaa, eli joka värillä 1 palan. Ja sitten olen aina yhdistänyt ne palat niin kuin peittoon ja sitten olen taas virkannut seuraavan kerroksen palat ja kiinnittänyt ne peittoon. Mutta nyt mulla on täällä 2 riviä odottamassa kiinnitystä. Nämä on nyt siis siinä järjestyksessä, mihin ne on tuohon peittoon tulossa. Niin aloitan tässä, kunhan rupean editoimaan tätä jaksoa, niin aloitan kiinnittämään näitä paloja tuohon seuraavaan kerrokseen. No, sitten mä otan tuon mun kesälankalaatikon tuosta, niin katsellaan mun
kesäisiä lankoja. Mulla on täällä laatikossa kaiken maailman lankoja. Ja Titityyltä tilattua Isagerin silkkimohairia värissä 0. Ne on täällä, koska nämä haluan neuloa nyt kesällä. Ja noista on tulossa se Petit Knittin Cumulus. Ja sitten on nämä Knitting for Oliven mohairit. Dusty Rose väri. Se aurinko rupeaa tähän paistamaan. Niin näistä on myös tulossa Petit Knittin ohjeellapaita kaksinkertaisena. No sitten täällä on nämä Ruskanlehden tweed-langat värissä Sumu. Ja näistä on tulossa Veera Jussilan muistoneuletakki. Nämä langat on oottanut siis tosi kauan puikoille pääsyä. Niin nyt haluan tänä kesänä tuon neuloa. Sitten täällä on lisää Knitting for Oliven lankaa. Merinoa. Väri on Deep Petroleum Blue. Ja näistä mulla oli, tai mä ostin nämä yhtä toista paitaa varten, mutta mietin, että neulonko näistä tuon My Favorite Things, niin Camisole number 9. No sitten täällä on Vilkolaanan arvettaa, mustaa ja valkoista. Näistäkin on ollut ajatuksena neuloa toppi, raidallinen toppi. Sitten täällä on Sanneskarnin Tynlineä. Värit 6080, tämä tämmöinen harmaa, ja 3511, tämmöinen puuteripinkki. Niin näistä on toivottavasti tulossa Anna Johannan Rohdin huivi. Ja mä oon miettinyt, että onko se mun tämän vuoden synttärialoitus. Koska siitä huivista mä oon haaveillut todella pitkän aikaa. Ja langatkin on odottanut pitkään, mutta en ole vieläkään aloittanut. Ja sitten lisää Tynlineä. Tää on jämälankaa 6061. Tästä tein Ronja Hakalehdon se helle toppi. Tämä on tämmöinen sininen. Ja sitten on väriä 2331. Ja näissä on hieman sävyeroa, joka ei kyllä nyt siihen kameralle ehkä näy. Tää on vähän tämmöinen vaaleanpunaisempi kuin tämä. Niin näitä yhdistelemällä olisi myöskin tarkoitus tehdä kesäpaita. Sitten täällä on Woolmy One Spidersin silkkisingleä värissä Road Home. Piti muntata täältä. Ja no viime kesänä neuloin siitä sama lanka, mikä väri se oli. Se vaaleanpunainen. Oliko se Rose Gold? Siitä neuloin sen topin ja tästäkin olisi haaveissa tehdä toppi.
Sitten täällä on purkulankaa. Olikohan se ensimmäisenä silloin 2020. Neuloin tästä tää Aaran, onko tää mieli, värissä jalo. Tästä neuloin kesäpaidan, mutta siinäkin se pääntie oli liian avara, niin purin pois. Ja mietin, että tästäkin voisi jonkun topin tehdä. Ja sitten täällä on tuon Misurina paidan jämiä. Eli Knitting for Olive Pure Silkkiä. Värissä raparperin mehu ja auringonkukka. Niin mietin, että nämähän voisi vaikka yhdistellä. Tai sitten nämä vaan jää jämälangoiksi ja käytän johonkin jämälankaprojektiin. No muita, nämäkään ei nyt varsinaisesti ole kesälankoja, mutta ne on täällä kesälankojen joukossa, niin lasken ne kesälangoiksi. Mutta sitten mulla on tuolla olkkarissa, siinä mun pikkukorissa, koripöydässä, niin myöskin ruskanlehden lankoja, josta olisi haaveissa neuloa Andrea Maurin Stonecrop paita. Ja tää sillä oli muuta. Ranunkulukseen ja myöskin ruskanlehden lankaa. Mutta veikkaan, että nyt niin kuin näistä on seuraavaksi puikoille päätyviä lankoja. Ja ehkäpä tuo muistoneulepäkki voisi olla semmoinen, joka seuraavaksi puikolle pääsee. Ainakin näin on ajatus. Mitäs mä nyt voisin tässä samalla neuloa vai enkö mitään? Tätä sukkaa. Sillä on natosolussa. Synttäriarvontaa. Nyt mulla ei ole mun sormus tässä. Vaikeaa. Tuli aivastus, niin oli pakko pausettaa video välillä. No aloitan alusta, en muista mihin kohtaan jäi. Kesäkuussa, eli nyt tässä parin päivän päästä, tulee 5 vuotta siitä, kun olen julkaissut ensimmäisen jakson tänne Neule-kanavalle. Niin ajattelin, että sen kunniaksi järjestän synttäriarvonnan. Ja palkintona on maksimissaan 10 euron arvoinen osto-ohje tuonne Ravelryyn. Eli saat Ravelrystä valita mieleisesi ohjeen, niin minä sen sinulle sieltä sitten ostelen. Arvonta-aikaa voisi olla tuonne seuraavaan jaksoon, joka toivottavasti tulee ennen juhannusta. Tai ennen neulefestareita siis. Katsotaan, mikä päivä se sattuu. Juhannus 20. No tässä on kuitenkin melkein 10 päivää aikaa. Ja arvontaan osallistut kommentoimalla tämän videon alle sun haaveneule. Eli mikä on sellainen neule, minkä sä ehdottomasti haluaisit neuloa
mutta et ole syystä tai toisesta vielä sitä neulonut. Koska minä huomaan, että minulla niitä on aika monta. Ja se mikä nyt on päällimmäisenä, niin on tuo Petitechnitin Cumulus-paita ja toinen se Andrea Maurin Stone Crop. Ne on semmoiset neuleet, joita mä oon halunnut neulaa jo pidemmän aikaa, mutta ei ole tullut neulottua. Ja niistä haaveilen, niin ne 2 neuletta olen päättänyt tänä vuonna neuloa. Ne on niin kuin mun tavoitteena. Ja no sen verran muutenkin neulehaaveista omista, niin mä tällä hetkellä kaipaan siis sellaisia niin kuin yksinkertaisia ja ajattomia neuleita. Eli joko yksivärisiä, joissa voi olla siis pintaneuletta tai voivat olla sileää neuletta, tai sitten raidallisia neuleita. Eli niin kuin kirjoneuleet ei mua juurikaan nyt puhuttele ollenkaan. Ja se on taas joku tämmöinen aikakausi, että jossain vaiheessa mä haluan taas ahmia niitä kirjoneuleita koko ajan, mutta nyt ne ei hirveästi iske. Ja senkin takia veikkaan, että se Andrea Maurin Stone Crop on niin kuin jäänyt odottelemaan. Mä mietin sitä keväällä, että mä olisin neulonut sen tuossa kevättalven aikana, niin olisin saanut sen sitten nyt kesäksi käyttöön, mutta kun ei ole huvittanut kirjoneuletta neuloa, niin en ole sitten neulonut. Eikä siinä kyllä niin kuin kauhean monimutkaiset ne on ne kirjoneulekaaviot mun mielestä, mutta ei vaan ole hotsittanut. Mutta nyt haluan neuloa raitoja tai yksivärisiä neuleita. Ja no, noita villaneuleita mulla on mielessä vaikka kuinka ja monta, mitä mä haluaisin neuloa, mutta nyt kun kävin noita lankoja läpi ja tein samalla noita listauksia, että mitä sitä voisikaan seuraavaksi neuloa, niin no, jätetään suosiolla nuo villalangat nyt odottelemaan loppukesää ja syksyä, että nyt neuluskellaan näitä kesälankoja. Ja niiden aika on sitten myöhemmin noiden villalankojen. Vaikka toisaalta jos ne olisi kesällä villalankaa, niin sittenhän olisi syksylle valmiiksi noita lämpöisiä paitoja, mutta kun ei tule kesälankoja neulottua muulloin kuin kesällä, niin nyt pistin itselleni tiukan linjan, että nyt ei neulota villalankaa. Paitsi peitot on pois luettu siitä säännöstä. No, haaveissa olisi päästä neulefestareille tänä vuonna, mutta siihen vaikuttaa kaikista eniten tietenkin se, että saanko töistä vapaata ja toiseksi se, että onko tuo mies kotona huolehtimassa eläimistä vai onko hän töissä. Ja hänen työaikansa tällä hetkellä määrittelee sää. Rehun teko on juuri alkanut täällä meillä päin. Ja minun mies siis tekee aika monen tilan rehut. Niittää ja paalaa. Niin kelien mukaan mennään. Ja tässä tänä aamuna viimeksi käytiin keskustelua siitä, että miten nykypäivänä ei osata säätä ennustaa edes vuorokautta eteenpäin. Eilen vielä näytti, että huomenna keskiviikkona sataisi vettä. Mutta nyt kaikki sateet ovat hävinneet. Ja sehän tarkoitti sitä, että ensimmäiset jo soitteli, että nyt
alahan tulla niittämään, että pitää tehdä ensimmäistä satoa jo nyt pois. Niin katsotaan, että kuinka kauan tämä ensimmäinen rehunteko episodi jatkuu. Niin jos mies on rehunteossa silloin, kun on neulefestarit, niin minä olen täällä kotona hoitamassa muun muassa nuo koirat. Koirat ei voi olla ihan koko päivää kuitenkaan niin kuin keskenänsä täällä kotona. Ja tuo minun vanhempi koirani, eli Alva, aloitti juuri juoksut, niin ei todellakaan voi olla vahtimatta uroskoiran kanssa kotona. Eikä ole ehkä mitenkään koirien kannalta miellyttävää, jos mä otan ne mukaan olemaan pari tuntia autossa ensin matkalla Jyväskylään ja sitten koko päivä autossa odottamassa, kun minä festaroin. Niin ei semmoisia. Eli nähtäväksi jää, pääsenkö tänäkään vuonna neulefestareille osallistumaan. Mulla on joku kirous vissiin tuossa neulefestareissa, että mä en ikinä sinne pääse. Mutta ei voi minkään. Osallistun, jos pääsen osallistumaan, ja jos en, niin sitten itken asiaa kotona. Ja saahan sitä lankaa tilata postissa. Ja ei sillä, että kun mä tarvitsin yhtään enempää lankaa, mulla on ihan riittävästi lankaa täällä kotona. Pitäisi neuluskella reippaammin varastoja pois eikä ostella uutta lankaa, niin pienentyisi varastot. Mutta joo, semmoisia kuulumisia tällä kertaa. Mä kiitän sua seurasta. Toivottavasti viihdyit ja nähdään taas ensi jaksossa. Heippa tirallaa ja oikein ihanaa kesäkuun jatkoa. Moikka!